is the movie that so please like sen täällä. Tänään on tarkoituksena pelata Growtopiaa. Joten en ole hirveän. No voi. Joku random maa löytyy. Sitten mennään IHU Farmer. Ja tilatkaa, se olisi mukavaa. Ja niin. Näette kai, että en ole hirveän parantua. Aivan nabo. Ja niin. Ei ole oikein mitään. Mennään Suomimaan. Mun kaveri tulee just meille. Tai on jo meillä. No niin, ja yritetään ostaa hauvikset. Moi! No niin, tästä nyt on mulle nyt hyvä netti. Ilmoittakaa, jos täällä on haulukset, niin... Niin, ilmoittakaa. Teistä oli säs jotain iloa. Kun kaveri tai suostanut lihakset for niinku hoolet. No, ne on niin, että en halua. Niin kun ne, se valittaa koko ajan, että ne on niin tärkeet. Ei. No niin, taas lähti ne. Hyvä juttu. Niin, hyvä juttu. Tuu kravi. Ei toi puheen. No sekin on vielä hyvä juttu. Tuona juttu, mutta se on hyvä juttu, että sut lähtee netti. Joo, mä voin aina tulla takas. Siis ei täällä kellään lihaksi. Mut sä haluut näitä niin paljon, sulle on ne lihakset tärkeet pointti. Ehkä on jonut seti. Lihalliset. What the fuck? Joku ei kummistaa suosti tähän. Mutta ajattelin. No jes. Kiva, kiva, että saatiin. Nyt mulla on hieno se. Nyt mä oon paljon voimakkaampi kuin toi mun kaveri. Oh hiljaa, mulki on lihakset. Ei niin hyvät lihakset kuin mulla. Mulla on paremmat. Mulla on valkoiset. Niin, koska mä hommasin ton tyypi sulle. No niin, varma. No joo, mä myin ton tyypi sulle. No niin, kyllä myinkin. Tuolla joku toi yks ring ja toi aura. Nyt toi yrittää sitä jotain. Oh, being a boy,
Ota hetki. Joo, lauta ei pyysä, et toi parraa vielä. No niin, tuu. Mut se on mun kohta puheen. Niin mä oon. Tuu nyt. Mitä me siellä tehdään? Tehdään jotain. Jotain tyhmää. Lol. Lel. Mä hakkaan paha setä. Paha setä. Mä hakkaan sut hakulko. Hei, ota, laita sut tavalliseksi ja ota kaikki mukkamat pois ja laita lihaa. Mä sun laaserit. Hei, sun laita juoksukennet ja lihaa. Älä tapa mua. Ei. Ja ripperit, jos sulla on. Noi. Älä tapa mua. Oi, mulla hyvä. Huono juttu, kun meidän pitää vähän liittyä. Näytäks mä sanokaa YouTubessa, jos mä näytän täältä hienomman kuin täältä. Saatte itse päättää. Oh. Noin, ei tältä. Mä niin tee itses tavallisesti. Laita tämmönen kiitti. Mä tuu kattoo sun näytöstä, kun mä pelaan. Miks? Koska sulla näkyy valoisempaa. Ei sulla jotkut, ei kun laita sut tavalliseksi. Mä olen! Ei kun semmoinen väri. No voi. Miks? Joo. Tummempi on toi. No, moro. Moro. Tahtiin sinne täällä. Mä tein itse asiassa. Olisiko se sitten YouTube? Moro. Et lopet. Miksen? Eli Epeli. Ettikää semmonen kanava. Älkää Eeli Epeli, se on mun YouTube-kanava. Se on parempi kuin tuo. Mulla on enemmän videoita kuin tuolla. Mä aloitinkin tänään tavaamisen. Eeli Epeli, menkää sinne. Eeli Epeli. Se on vaan Eeli Epeli. Menkää sinne. Eeli Peppupää. Tilatkaa Eeli Peppupää, se on sen kanava. Eeli Epeli, tilatkaa se. Tilatkaa Eliepeli. Siinä se on. Tilatkaa se. Ja tilatkaa myös Juliuksen kanava. Julius Laaksonen. Tilatkaa se. Tämä murha tehty. Mut kun et sä tiedä, ketä tätä videoa kattuu. En tiedä, tiedänkin. Mut kun et. Kertokaa, jos haluatte joskus spesiaaleja. Mut en tee mitä haastevideoita ikinä. Jos haluatte katsoa, niin katsokaa jonkun muun. En tee ikinä haastavideoita. En oo semmonen haaste. Toi yrittää vielä tappaa mun kalaa, kun ei se. Hei, Julle, mä voin tappaa ne tyypit, jotka ei tilaa sun kanavaa ja mun kanavaa, kun mulla on pyssy. Eli tappaa teet, jos tietty tilaa. Sit mä otan mun nerf-pyssyt. Mitenköhän sä niillä tapat? No mä menen ostaa sit Gesportista oikeet. Ei siellä kyllä enää taida myydä aseita. Ainakin siinä jossain vaiheessa. Moro! Mun sun ainoa kone. Brower Brennan naiset. Miks sä otit sen kannan? Otelli! Viis tahtia. Nimi Kuoren selkä. Naiset. Näet sä kyllä vielä. Naiset? Mikä se ei kyllä? Minä tiiä. Suomalaiset naiset. Hei. Mitä? Kato, Eliepeli täältä tullaan. Suoraat offerit. No minne niitä nyt? Ai, sä kyllä 3 VS Aaron Scholta, ei muista nimeä. Ei tuu munkaan uimaan. En. Tuu. En.
Laita näyttö suureksi ja näytä, kun mä oon siellä huipulla. Mä tosin nyt, Lord. Näytän niin suurena. En. En halua, että tuu tänne. Missä Eli epäli? Mä oon siellä uimapaikassa. No missä se on? Täällä vedessä. Missä? Mä olen täällä vedessä. Mene sinne veteen. Mä pääsen tuolla. Ei se oo se. Se oli tästä. Täältä mentiin. Dyttydydy! What the? Eli on messa. Ei. Katsotaan, kun mä vedän. Tuu tänne huipulta. Sori toi ääni. Lagi. Ei tää kyllä paljon näytä uimahallilta. Missä oot? No se on täkkeri. Siis mihin se... Ja tilatkaa siis meidän kanava, koska me ollaan myös parhaita tuimareita. Hei, ei vaatteet täällä. Älä upota mua. Jos näette muut, tämä Eeli, herra. Trajetko! Tulkaa donaamaan herra veluri. Ja Eeli herra. No sille ei kannata tilata. No hiljaa, mulla on parempi tupekanava kuin sulla. Eikö saa muista, mä aloitin tänään. Mut tilatkaa oikeesti meidät. Joo. Ihan oikeesti tilatkaa. Joo. Tai mä tapaan teidät, jos mä tilaan. Ei kun minä, mun piti tappaa ne. No tapaa ne. Mut ei vielä. Mis me maa? Report. Ok, mä reportta. Mä en nyt reportta. Mitä mun nimi on? En mä voi reporttaa. Voispa. Emme kyllä naiset maassa. Niin. Mä olen maassa. Ok, ok, ok. Kolme kertaa se ok. Onko Tom? Kolme kertaa se ok. Siis ok, ok, ok. Kuinka monta kertaa sun? Kolme. Ok, ok. Mulla on neljäkin. Ok, ok, ok. Siis ok. Ok. O. Otas ok. O. Ko. O. Ko. O. Ehkä se on niin näin. Ko. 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 Joo. Suomalainen valitsi kalastimainen. No niin sais. Jutumme. Moi moi. Moi.